No niin, terve. Nyt olisi kertomus tuosta juhannuksesta. Me ollaan eilen tultiin tänne Vaasaan juhannuksen viettoon Pasin mummolle ja papalle. Eilen illalla alkoi kovat vatsakivut. Niin tuli kovat vatsakivut mulle, että eilinen päivä ei ollut oikein mukavaa sitten. Tai se alkoi niinku itse asiassa illalla alkoi se mahakipu yhtäkkiä minulle, niin se eilinen meni sitten vähän silleen sitten levätessä vähän ja piti olla toi kylmäpussi piti olla mahalla ja sitten toi lämmin pullo piti pidättää vatsaa vasten, että sitten se viime yönä meni sitten ohi onneksi se kipuni. Niin sitten tänään me käytiin tuolla Tropiclandiassa uimassa, polskimassa. Siellä oli ihanaa. Oli ensimmäinen kerta oli meillä. Mennään seuraava kerran sitten uudestaan, kun tulee siellä oli ulkovesilymäkiä, niin nyt ei tarvitse mennä sinne. Mennään sitten joskus kun on lämmintä, niin sinne. Ja ennen Vaasaa me oltiin tosiaan tuolla Tampereella Tornihotellissa yötä, että siellä oltiin. Niin. Siellä. Ja me ollaan rakastuneita. Ja ei varmaan muuta tähden. Niin, joten moikka! Moi moi!